No niin, nyt olisi testissä siis tämmönen Tamiyamis, siis eri versio, Very Blue. Toivottavasti ei ole yhtä paljon se viimeinen. Aukes. Sillä oikein sitten design. Designista ehkä 2/5. Sitten haju. Se on ehkä 4/5. Sitten maku. Maku on kyllä vähän parempi tosiaan kuin tuossa siinä toisessa, että 4/5. Moikka. Tai noita. Siis eli mä näytän, että seuraavassa jaksossa mä testaan ruokaa. Siis herkkujani, eli KitKat Crisp Wafers. Moikka.